No niin, ja nythän sieltä verkkokaupan puolelta löytyy sitten niin Mikadon Pixlightit settinä. Eli siinä on kuhasetti, 225 senttiä pitkä, heittosuositus 4-18 rammoa. Sitten sinne tullut Mikadon tuo Pixlight Kela, kuulolaakerit 5.1 ja 0.16 ne Mikado Octopride kuitusiima on puolattu sitten Kelalle valaamis, että se on kalastuspalaamissetti. Ja sitten tullaan vielä viehenlukot mukana ja pottukoratarra. Ja toinen setti on sitten ahven. 214 senttiä on se pitkä, heittosuositus 2-11 rammoja. Siinäkin tullaan Pixlightin Kelaa. 0.12 on siihen sitten puolettu siima. Tänäänpä sitä päässö alaakkuun sitten, ja se on todella edullinen, 85 euroa on setin hinta. Siitä, että hintalaatusuhe on kohillaan tässä näissä seteissä. Että ei muuta kuin sieltä verkkokaupasta kahtomaan ja laittamaan settiasiat kuntoon kauas. Että ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmaan.